Mietin, mitä Emma piirtää siellä. Donitsi. Joo, kuka oliskaan kieltäytynyt tästä herkullisesta jälkiruoasta? En malta odottaa, kuinka osallistujamme selviytyvät tehtävästä. Mutta he ovat kaikki päättäneet vain voittaa. Vau, mummo ja kokki ovat jo aloittaneet kokkaamisen. Katsokaa kokkia. Hän tekee sen niin helposti. Öljy on pannulla ja on aika paistaa donitsimme. Mikä siinä on vikana? Teen sen tosi nopeasti. John, oletko varma? En usko, että osaat tehdä donitseja. Luulen, että isoäiti sai sinut kiinni. Se on hallinnassa, älä huoli. Lisäämme vain hieman öljyä. Ai, okei. Toivottavasti onnistut. Mummo ja kokki alkavat jo laittaa donitseja pannulle. John, nyt on sinun vuorosi. Ole varovainen, kiehuva öljy voi polttaa paljon. Joo, ja me varoitimme sinua. No, ei olisi pitänyt laittaa noin paljon öljyä. Samaan aikaan kokki ja mummo odottavat rauhallisesti, että heidän donitsinsa kypsyvät. Johnilla on edessään vaarallinen taistelu öljyn kanssa. Jokin kertoo minulle, että John ei voita tätä taistelua. Voi ei. Katso, mitä näille donitseille tapahtui. Johnin lastat repivät ne palasiksi. Älä huoli, John. Onni on sinun puolellasi ensi kerralla. Ja nyt katsotaan, mitä muilla on. Vau, hänen donitsinsa ovat täydellisiä. Mitä hän tekee? Hän aikoo lisätä niihin hilloa. Ja nyt hän kastelee donitsin kuorrutteessa. Kuinka herkulliselta se näyttää. Jäljellä on laittaa ne lautaselle ja koristella nonparelleilla. Hyvää työtä! Ja nyt katsotaan, mitä isoäidillä on. Hänen donitsinsa näyttävät yksinkertaisilta, mutta ovat luultavasti hyviä. Katso nyt niitä. Näyttää siltä, että John keksi idean. Aikooko hän käyttää juustoa? Katsotaanpa. Tämä juusto näyttää itse asiassa jo aika hyvältä. Ja mitä hän aikoo tehdä sillä? Totta kai donitsimuotit. Se on nerokasta. Hei, mutta mihin tarvitset sitä? Näyttää siltä, että John päätti purkaa stressinsä Cheetos-pakkaukseen. Ymmärtääkö kukaan, mitä hän aikoo tehdä? Ahaa, nyt selvisi. Tämä on panerointia. Nyt kaikki on selvää. Jäljellä on vain poimia tämä kaunis juustodonitsi ja kieritellä se kunnolla leivänmuroissa. Kyllä, luulen, että John muistaa ikuisesti taistelunsa kiehuvan öljyn kanssa. Onneksi on folio. Kääri vain donitsipalan foliota ja paista pannulla. Ei tarvitse yhtään öljyä. Loistava idea, John. Joo, on totta, että sitä ei ole parasta koskea käsin. Se näyttää niin hyvältä. No niin, maistamisen aika on koittanut. Aloitetaan kokin donitseista. Emma pitää siitä ehdottomasti. Nyt on isoäidin vuoro. Isoäiti on luultavasti tehnyt näitä donitseja lapsenlapselleen useammin kuin kerran. Mutta Emman ilmeen perusteella hän ei ole kovin vaikuttunut. Ja lopuksi donitsi hänen veljeltään. No John, toivottavasti sinulla on tällä kertaa onnea. Katso, miten hampaat. Tämä venyy. Emma pitää siitä ehdottomasti. Ja voittaja on kokki. Onnittelut! Toinen kierros on edessä. Mitä osallistujamme joutuvat kokkaamaan tällä kertaa? Vau, tämä on salaatti. Kuka mahtaa voittaa tällä kertaa? Kokki, isoäiti vai ehkä jopa John? John, mitä sinä teet? Tehtävänä on tehdä voileipä, ei syödä ruokaa. Minusta tuntuu, että John haluaa tehdä makean voileivän. Mietin, mitä hän käyttää siihen. Lisää vähän vaahtokarkkeja, suklaapatukoita, ja 3 erilaista siirappia. Vau, Johnin voileipä on todellinen makea pommi. Mitä mummo tekee? Näyttää siltä, että hän aikoo valmistaa kinkkuvoileivän. Niin herkullista. Laitamme leivän paistinpannuun. Sen pitäisi paistua kunnolla. Laita päälle kinkku, juusto ja pekoni. Tuoksuu niin hyvältä. Voimme vain kuvitella, kuinka herkullista se on. Mutta kokki ei vaikuta kovin innostuneelta siitä. Katsotaanpa, mitä hän keksii. Aloitamme leivästä. Sitten otamme tuoreita salaatinlehtiä ja tomaatteja. Laitamme ne huolellisesti leivän päälle. Vau, ne ovat etanoita. Isoäiti itse asiassa. Ne ovat osa hienoa keittiötä ja niitä tarjoillaan kalliissa ravintoloissa. Herkkuruokaa todellisille herkutselijoille. Paista ne paistin pannussa ja nauti aromista.
Siinä ei ole kaikki. Meillä on mustekaloja. Isoäiti, sinun on parempi olla katsomatta tätä. Paista mustekalat hyvin ja lisätään ne maukkaaseen voileipämme. Eikä tässä vielä kaikki. Juustoa. Eikä mitä tahansa juustoa, vaan homejuustoa. Siinä on itse asiassa epätavallinen tuoksu. Voi isoäiti. Pelkään, ettei isoäiti arvosta tämän tuotteen hajua lainkaan. Toivottavasti Emma arvostaa tätä kuumankeittiön mestariteosta. Ei ihme, että kokki näki niin paljon vaivaa. Näyttää siltä, että kokkimme valmistellessa annosta joku ehti tulla nälkäiseksi. Onpa mukavaa, että suklaapatukka on aina käsillä. Näyttää siltä, että se ei ole aivan kunnossa. Jotain on tehtävä. Katsotaan, mitä John keksii. Heitämme jääkuutioita astioihin. Luulenpa, että tiedän, mitä hän aikoo tehdä. Kaada sulatettu suklaa astioihin ja... Tada! Kaunis ja herkullinen voileipäkoriste on valmis. No niin, on Emman aika kokeilla sitä. Aloitetaan kokin voileivästä. Vain oikea herkkusu arvostaa ruoan hienostuneisuutta ja ainutlaatuisuutta. Eikä Emma ole sellainen. Onko se mustekala ja etanoita? Se on kamalaa. Vau! Ehkä hänen veljensä voileipä on enemmän hänen makuunsa. Mä luulen, että tää ruokalaji houkuttelee ketä tahansa herkkusuuta. Katso vain vaahtokarkkien, suklaan ja siirapin määrää. Joo, Emma rakastaa sitä. Nyt meillä on isoäidin voileipä tulossa. Oi, mikä voisi olla parempi kuin juuston, pekonin ja kinkun yhdistelmä? Tietysti se on meidän voittajamme. Anteeksi kaverit, mutta mikään ei voita isoäidin voileipiä. En malta odottaa, mitä osallistujat kokkaavat tällä kierroksella. Ja se on paistettuja munia. Niin yksinkertainen ruokalaji, mutta kuinka eri tavalla se voikaan valmistua? Mummi lisää vähän öljyä. Voinko saada myös öljyä? Totta kai pidä se. Oho, näyttää siltä, että joku ei osaa käyttää öljypulloa. Ei John, sinä olet... Voi ei, kaadat kaiken. Voi mies, olisit voinut vain kysyä. Sillä aikaa kun John luo itselleen ongelmia, mummo alkaa paistaa munia. Hienoa. Johnin pitäisi myös kiirehtiä. Tässä ei ole mitään monimutkaista. Joo, sinun täytyy rikkoa munat varovasti. Ja isoäiti laittaa jo munakokkelinsa lautaselle. Nyt kokki yrittää taas jotain epätavallista. Tärkeintä on, ettei tällä kertaa ole etanoita. Joitain persikoita? Chef, oletko varma? Hyvä on, katsotaanpa vain mitä teet. Kaikki tulevat olemaan. Hämmästynyt tästä. Salainen ainesosa on uskomaton. Ravintolassani on tämä resepti, ja olemme tehneet tätä 1000 vuotta. Ei järjenkäypää, mutta erittäin mielenkiintoista. Entäs sinä, John? Onko joku tilannut sulishown? Ei näytä kovin hyvältä, mutta ilmeisesti se pitää silti tarjoilla. Kaikki annokset ovat valmiita. Ja onnea matkaan. Aloitetaan mummon munista. Vanhat hyvät klassikot. Ei mitään epätavallista tässä. Mutta ei mitään erityisen nopeaa. On? Ihanko totta? En syö tuota. No John, se oli hyvä yritys. Entä kokin annos? Se on niin hyvä, että Emma rakastui siihen. Oi, bravo kokki. Kokki saattaa olla voittaja, mutta osaako hän tehdä tämän salaatin? Kokille ja isoäidille se on helppo tehtävä, mutta entä John? Hän ei edes osaa leikata vihanneksia. Se on hieman kiusallista. Katso ja opi, John. Isoäiti näyttää sinulle mestariluokan. Näin leikataan tomaatit täydellisesti. Laita ne salaatinlehden päälle ja leikkaa kananrintaa. Tuoksuu niin hyvältä. Lisätään vähän kanaa salaatinlehdille ja salaattimme on valmis. Kokki ei ollut vaikuttunut siitä. Hän aikoo tehdä jotain epätavallista. Arvaa mitä? Taas vähän vihreää, öljyä ja sekoitetaan se. Joo, isoäiti ja John ovat hieman hämmentyneitä. Katsotaanpa, mitä tapahtuu seuraavaksi. Hän laittaa koko seoksen paistinpannuun ja ottaa esiin ruiskun. Kokki ei koskaan lakkaa yllättämästä meitä. Mistä hän edes sai sen? Vau, se on kaunista. Mikä loistava kokki. Se on uskomatonta. Otetaan salaatinlehtiä, revitään ne ja lisätään muutama tomaatti. Mikä tää on? Mikä omaperäinen tapa leikata? Näyttää siltä, että kokki on valmis, mutta entäpä muut?
Isoäidillä ei tietenkään ole yhtä omaperäistä tapaa viipaloida, mutta se on myös herkullista. Kyllä, ja John, leikkaatko vielä kasviksia? Sinun täytyy nopeuttaa. Isoäiti, tilasitko kurkkunaamion? Mitä? Näytä minulle, mitä tapahtui, John. Tää ei ollut lähelläkään kokin annosta. Näyttää siltä, että John ei herännyt siihen. Purukumi. Aiotko tehdä salaatin purukumista? Näyttää siltä, että juuri niin hän aikoo tehdä. Ei pelkästään purukumista, marmeladista ja vaahtokarkeista. Mä luulen, että sen tulee arvostamaan tätä salaattia. Kuitenkin nyt. Saamme tietää. Minun pitäisi aloittaa tästä. Oi, se on niin outoa. Nyt se on isoäidin salaatti. Näyttää erittäin herkulliselta. Mitä sanot, Emma? Ei hassumpaa vai mitä? Näyttää siltä, että John salaatti on tosiaan rakkautta ensisilmäyksellä. Ja meillä on voittaja. John, teit sen lopulta. Onnittelut. Aloitetaan kulinaarinen haasteemme. Tiffany, oletko jo päättänyt mitä haluat? Missä piirustus on? Sovellus teki kaiken puolestani. Haluan sen norsun, hain ja tukin muodossa. Ne ovat nyt erittäin suosittuja. Mikä hieno idea, Tiffany. Aion alkaa tehdä logia heti. Sen nimi on itse asiassa Tin Sokeri. No niin, kootaan kakut. Kakuista tulee suklaata ja kermasta vaniljaa. Jokainen kerros on päällystettävä kermalla. Ja teemme pyöreän tukkikakuun. Nyt tarvitsen hieman mastiksia. Ja tietysti tarvitsen siveltimen. Oi, mikä tuo on? En muista sellaisia satuja. Tiffany, kulta, näytä minulle uudestaan. Ole kiltti. Tässä, mummo. Tee ruokalaji lililarillan muodossa. Okei, norsu, mutta miksi se on vihreä? Okei, teen sen. Minulla on kaktus sitä varten. Nyt laitetaan tämä hattu norsun muotoon ja jotkut söpöt kengät. Valmis, paitsi että se on piikikäs. Alice, teitkö jo kakun? Kyllä, samanlainen, eikö? Se on kuin kuvasta. Nyt lisään jalat ja kädet tung, sahur, seistiä ja hänen lempimailansa. Mummo on järkyttynyt. Voi ei, se on piikikäs. Kokkina, entä sinä? No, olen jo ajatellut kaiken. Minun täytyy tehdä hai. Aloitetaan kukasta ja tehdään taikina ja sitten kakku. Voi, mietin miten hän tekee sen. Hetkinen. Olen melkein valmis. Kas näin, siitä tuli hyvin samanlainen kuin piirustus, jonka Tiffany näytti meille. No, kokeile sitä. Vau! Teitkö todella kakkuja piirustusteni perusteella? Juuri sitä halusin. Haluan maistaa sitä pian, mutta mummon annoksessa on jotain vialla. Voinko syödä tätä ollenkaan? Ai, sormeni. Pistin itseni. Ups, olen pahoillani, Tiffany. Ymmärsin tehtävän väärin. Okei, mieluummin maistaisin Alicen kakkua. Hän yritti niin kovasti, sen huomaa, ja se on niin herkullista ja suklainen. Ja tässä kokeillaan tätä evää. Kuinka makeaa. Ja nyt minun täytyy maistaa itse kakkua. Vau, rakastan kakkuja. Mahtavaa, mikä ilo. Mutta kuka voittaa? Alice vai kokki? Kokki, voitto on sinun? Joo, tiesin, että voisin voittaa sinut. Luovuttaisin niin helposti. Voi, rauhoitu mummi. Haluan jotain herkullista. Kokkihan, mitä sinä teet? Päätin tehdä kakun. Kaikki mitä rakastat on täällä. Haluatko maistaa sitä? Koska tämä kuorrute on tehty Skittles-karkeista. Oi kyllä, katso vain kuinka se valuu. No, ei. Mitä jos tekisit jotain karkeista? Haluan, että niitä on paljon. Okei. Keksitään jotain. Tarvitsen tämän muotin. Leikkaamme kokusta ympyrän ja peitämme sen sitten kermalla. Juuri näin. Mahtavaa. Nyt laitamme toisen värin ja kermaa jälleen. Oi, täydellistä. Anna minun kaataa toinen väri kakkuun ja lisää kermaa. Siitä tulee monivärinen. Katso vain sitä.
Okei, nyt viimeinen. Ja aiomme lisätä niin paljon karkkeja sisälle. Katso tätä pakettia. Suoraan tähän reikään. Oi kyllä, kyllä, kyllä. Katso tuota. Juuri mitä Tiffany halus. Nyt laitan kakun päälle ja älä unohda kuorrutetta. On tärkeää olla kiirehtimättä ja tehdä kaikki tasaisesti. Täydellistä. No, tietenkin aion lisätä SN keskelle. No, sitten tiedän mitä tehdä. Tarvitsen suklaata. Enemmän kuin sitä. Laitamme sen kulhoon. Seuraavaksi lämmitämme sitä hiusten kuivaajalla. Kuuma ilma sulattaa sen nestemäiseksi hetkessä. Voi, hienoa! Upeaa! Se toimii! Nyt jatketaan! Se täytyy jäädyttää. Käytän suihketta. Voi, mikä voimakas hiusten kuivaaja! Miten sen saa pois päältä? Se pysähtyi! Voi, missä on minun perukkini? Minne se meni? Minulla on se päälläni juuri nyt. Mitä se tarkoittaa? Ai, onks sulla myös mun silmälasini? Anna ne takas. En näe mitään ilman niitä. Ja anna mulle hiukseni takaisin, senkin kiusaaja. Se oli hauskaa, kokki. Se näytti hyvältä sinulla. Tarvitsen Maltesers-karkkeja. Laitamme ne suklaamuottiin. Enemmän kuin se, tietenkin. Minun täytyy täyttää se kokonaan. Nyt peitä toisella suklaapuolikkaalla ja lisää etiketti. Se näyttää valtavalta Malteserilta. Okei, no minä siistiydyn. Ja oletko saanut kaiken valmiiksi? No, tarvitsen vesimelonin. Leikataan se 2 puolikkaaseen. Hienoa! Nyt poistamme hedelmälihan ja otamme sen ulos. Teen sen erityisellä lasikallani. Täydellistä. Nyt minun täytyy laittaa nämä pallot tähän vesimeloniin. Anna minun täyttää se. Lisää nyt viinirypäleitä ja karhunvatukoita ja laita toinen puolikas päälle. Tiffany, kokeile sitä. Vau! Wow! Teit sen! Maltesers, vesimeloni ja Skittles. Aloitetaan Skittlesista. Okei, anna minun leikata palaa. Wow! Niin paljon karkkeja. Fantastista! Ne ovat niin herkullisia ja kakku on myös hyvä. Mahtavaa! Nyt haluan kokeilla Maltesers-palloa. Anna kun leikkaan sen. Vau, niin monta Maltesers-palloa sisällä. Ja suklaa on niin herkullista. Mutta olen nyt enemmän kiinnostunut Maltesers-palloista. Ne ovat niin rapeita. Se on erittäin maukasta. No niin. Ja jäljellä on vain kokeilla vesimelonia. Se täytyy myös leikata. Vau, katso tuota. Se on tyhjä. Ai niin, toinen puoli ei ole. Tässä on vesimelonin hedelmälihaa ja erilaisia marjoja. Pidän siitä. Ei huono, mutta voittaja on kokki. Wow, tämä on toinen voittoni, Tiffany. Kiitos. Isoäiti, näitkö sen? Olen paras. Nyt tee minulle sushia. Olen niin nälkäinen. Ajatus on selvä minulle. Olen valmis aloittamaan sen tekemisen. Otamme norin, levitämme riisin sen päälle. Sitten jaamme kaiken. Hienoa. Nyt taitamme siihen ja laitamme vähän juustoa, kurkkua ja rullaamme sen. Kas, näin. Täydellistä. Nyt laitamme kalan päälle ja rullaamme sen uudelleen. Nyt minun tarvitsee vain leikata se ja koota kauniisti lautaselle. Älä unohda kirsikoita, vähän wasabia ja se on valmis. No, en oikeastaan pidä siitä mitä teit, mutta aion tehdä sen paremmin. Käytän tätä kurkkua ja vihanneskuorialla teen kurkusta suikaleita. Asetan ne erityiselle matolle.
Oi, katso tuota. Niin kaunista. Nyt otamme tehosekoittimen ja laitamme siihen 3 paprikaa. Peitä kannella ja käynnistä, jotta kaikki murskautuu. Se toimii. Nyt otamme lusikan ja levitämme sen kurkulle. Tämä on täyte tuore juustolla. Nyt rullaan sen. Ja tässä ne ovat kauniit, ihanat kurkkurullamme. Lisätään vielä vähän täytettä päälle. Mummo ei ymmärrä, että kukaan ei pidä kasvisrullista, mutta makeat ovat eri asia. Otan purukumin ja levitän sen kaulimella. Täydellistä. Nyt minulla on 1 kerros. Nyt otan kerman ja puristan sen ulos. Sitten ripottelee M&M-karkkeja, hedelmäkarkkeja ja Nerds-karkkeja. Ja nyt rullaamme sen sisään. Täydellistä. Katso näitä kauniita purkkarullia. Makeita ja herkullisia. Hyvää ruokahalua. Voi, haluan kokeilla kaikkea. Aloitetaan klassikoista. Philadelphia. Odota, miksi en voi tehdä sitä syömäpuikoilla? Okei, käytän sormiani sen sijaan. Herkullista. Entä täällä? Onko se kasvisrulla? Se ei näytä hyvältä. Se on ällöttävää. En pidä siitä. Kokeillaan muita. Oho, ovatko nämä makeita rullia? Sitä minä rakastan. Olen järkyttynyt. Se on niin herkullista. En ole koskaan syönyt mitään parempaa. Niin hyvä. Oh, Tiffany, mikä sulla on? Kuka voitti? Hei! Oh, etkö ole vielä tajunnut? Alice, voitto on sinun. Hurraa! Kiitos, sisko. Oletko valmis? Ehdotan, että aloitetaan yksinkertaisella. Leivo minulle muutama keksi. Okei, kyllä. Helppoa. Yritetään. Ensin minun täytyy vaivata taikina. Sitten kaulin sen kaulimella. Mutta se ei riitä. Teen itse keksit tavallisella lasilla. Kyllä. Laitetaan ne uuniin noin. Ja odota, kunnes se on valmis. Lämpötila, odotan. Tuo lasi on viileä, mutta minulla on erityinen muotti. Ja muuten, pelkät keksit ovat mauttomia. Paljon siistimpää, jos keksit ovat suklaan kanssa. Tätä varten minun täytyy murtaa tämä maitosuklaapatukka. Juuri noin. Ota se. Mitä sinä pelkäät? Tarvitsen vain suklaahipun. Se täytyy kaataa keksien Juuri päälle. noin. Pääse eroon ylimääräisestä suklaasta. Ja se laita se uuniin. Kiitos. Valmis. Ehkä mä teen keksejä epätavalliseen muotoon. Siistiä. Kiitos. Tähti ja joulukuusi. Muotoisia keksejä. Luulen, että Phoebe on lahjottu ajattelemaan, että kaikki kauniit keksit ovat minun tekemiäni. Mikä kauno? Mitä? Nukahdinko? Melkein nukuin ohi, kun keksit valmistuivat. Jos olisin herännyt sekunnin myöhemmin, ne olisivat varmasti palaneet. No, on aika koristella keksiä. Ota mukaasi suolarinkeleitä. Sitten ovat minikokoiset Oreot, ovat? joista teen silmät. Mutta se ei ole kaikki. Seuraavaksi käytetään suklaasirappia. Sen avulla tulen kehua silmiä ja piirtää suu. Luuletko, että siinä on kaikki? Ei niin nopeasti. Mukana on myös M&M:siä. Anna, haluatko kokeilla? Totta kai. Herkullista. Mitä olet tehnyt? Annoin sinulle maistaa ja söit kaikki karkit kerralla. Etkö häpeä? Minulla on jäljellä vain 3. Mutta ei se mitään. Teen niistä nenät. Mielestäni siitä tuli erittäin hieno. Ne ovat oikeita söpöläisiä.
Sillä välin keksini ovat valmiita myös, mutta tehdäkseni niistä vielä herkullisempia, kaadan niiden päälle nutellaa. Sitä varten tarvitsen vaahtokarkkeja. Vaahterasiirapi. Ne ovat tässä, mutta jotta ne paistuisivat, minun täytyy laittaa ne vartaaseen. Tiedän yhden nopean tavan. Oi, miten pelottava tapas. Vanerabo Ältä sopii myös hyvin. Nyt ne voidaan paistaa. Tarvitsen tulitikkuja. Juuri näin. Paistetaan ne nyt. On yksinkertaisesti mahdotonta ja epärealistista tehdä tämä pienellä tulitikulla, joten tarvitsen suuren tulitikun. Se auttaa varmasti. Voi luoja. Älä vain polta kaikkea täällä. Olehan varovainen. Älä panikoi. Se on okei. Kuitenkaan se ei mene ulos, odota. Olen melkein on valmis. Kiva. Tule nyt. Miksi? Laita ala. Eikö se ole tulen takana? Hei. Mitä tekisit ilman minua? On hyvä, että jääpylvääni ovat aina kanssani. Luulen, että menin vähän liian pitkälle. Mutta ei se mitään. Sinä lämpenet, mutta pysäytin tulen. Vaahtokarkkini ovat valmiita. Laitan ne keksien päälle. Ja Siis sitten mä teen yhden suuren. Cookie burger. Se tulee olemaan todella maukasta. Se näyttää uskomattoman herkulliselta. Mahtavaa! Tada! Mahtavaa! Selvä! Kiinnostavaa, mutta minun keksini ovat silti siisteimmät. Ja koristelen ne kermavaahdolla. Piirrän niihin kaiken, mitä he yhdistävät talveen. ei hiutaletta. Joulukuus. Ehkä ainakin. Kaikki on värjätty ja nyt minun täytyy lisätä vielä joitakin tarroja. Entä jos? Ja tietenkin, piirrän ystäväni Olafin. Katso nyt sitä. Se on niin söpö. Siistiä. On aika kokeilla. Kuinka siistiä se onkaan. Kaikki näyttää todella maukkaalta, mutta aloitan sokerihampurilaisella. En oo koskaan nähnyt mitään vastaavaa aiemmin. Se on alkuperäinen. Pidän siitä. Nam. No, nää söpöt peurat tulevat seuraavaksi. Ne ovat myös oikein mukavia. Hei hei! Hei hei! Ja lopuksi talvikeksit Elsalta. Minä vain todella rakastan Olafia. Mä haluan vain kokeilla sitä mahdollisimman pian. Se on uskomattoman herkullista. Ja pysähdy! Elsa, tämä oli uskomatonta. Kaverit, tällä kertaa minä. voitti. Elsa. Kiitos. Niinpä, tiesinhän minä sen. Oletko valmis seuraavaan? Tee minulle cocktail. Kiitos. Haluan juoda. Olemme valmiita. Mielenkiintoista, tiedän vain yhden reseptin. Siitä tulee hyvin suklainen cocktail. Ensin otan suklaajäätelöä ja laitan sen tehosekoittimeen. Käytettävät suklaat eivät ole tavallisia, vaan ilmavia. Ja sinun täytyy kaataa maito koko homman päälle. Mutta pelkkä maito ei riitä. On hyvä lisätä vähän kaakaota. Jee, avasin sen. Ja nyt lisään vähän nutellaa. Kuvittele, kuinka suklainen tää drinkki tulee olemaan. Herkullista. Vain sekoittaa kaikki kunnolla on jäljellä. Katso tuota. Nyt minun täytyy valmistaa lasi. Voitelen sen reunat suklaakastikkeella. Ja koristele vaahtokarkit. Luulen, että Phoebe on innoissaan. Mikä tuokso? Ja kun lisään vielä lisää koristeita, hän antaa voiton varmasti minulle. Koristeena käytän ruoskia. KitKat suklaapatukka. Ja joitakin Malteserskarkkeja. Eikö olekin siistiä? Sarjani fiilis. Top.
Tiedätkö mitä? Se ei riitä minulle. Vähän lisää oreoita ja suklaakastiketta ei varmasti ole liikaa. No, se näyttää erittäin herkulliselta. Joisin sen ehdottomasti itse. Mahtavaa! Joo, olen samaa mieltä. Se näyttää herkulliselta. Mutta minä. Tehdäkseni jotain omalla Ensin kaadan tyylilläni marjasiirapin varten. lasiin. Sen jälkeen minun täytyy venyttää Kirjoita sitä. se hyvin pohjalle. Jonka jälkeen. Happy näiden Mary Carter Sandster tuli. Näytä sitä piirtämään lunta, jonka vapautan sitten. Ne muuttuvat myös ruoaristeita lasilleni. Urheilu. Eikö olekin siisti idea? Katso, eikö tuo ole kaunis? Nyt jäätelöä. Tietenkin. Se on myös sinistä. Hänet täytyy lastata blender. Sen jälkeen sinne pitäisi lähettää jääkuutioita. Seuraavaksi kaada koko juttu maidolla. Ja sekoita se hyvin. No? Sinä sekoitat. Kaadetaanpa se. Juuri minun. Kaunis lasi. Kaikki tarjoilevat. Tavallinen noita. Piermaa, mutta minulla on myös salainen ainesosa, nimittäin lumihiutaleet, oikeat ja erittäin maukkaat. Katso, kuinka kaunista se on. Täydellistä. Nyt minä. Ensinnäkin tarvitsen vaahterasiirappia. Hei, miksi syljet? Olen pahoillani. Olin vain leikkimässä. No, kastan lasin siirappiin. Sitten kasta. Mutta suklaahippuina. Teräs tulee. Kyllä. Leikkaukseni pohjana on myös jäätelö. Tuo tehosekoitin, joka lisää siihen muutamia manteleita. Kaikki mitä jää jäljelle on raukka Milko Doll. Lintumaito. Tässä se on. Kuinka mahtavaa! Voin tehdä. Valmis! Cocktail täytyy kaataa lasiin ja koristella. Tietysti ensimmäinen koristelu tehdään kermalla. Ja sitten käytän nestemäistä suklaata. Voi! Mikä söpökuva minusta ja flanista. Keksin idean. Tarvitsen nestemäisen suklaan tekemiseen tulen ja kannua. Olen mestari tässä. Teen tulen nopeasti nyt. Tule nyt. Minä pystyn siihen. Jee. Lähetä nyt suklaakattilaan ja odota, että se täysin... Se on päällä. Nyt voin kai ottaa suklaapatukan. Näillä pinseteillä. Tuli ei ole enää hyödyllinen täällä. Oho. Anteeksi. Ei. No. Tein kaiken saadakseni suklaasta peuran sarvet. Mun mielestäni tämä on erittäin hieno cocktailkoriste. No niin, viime kerralla... On tietysti non-parelle ja todella kirkkaampaa ja paljon houkuttelevampaa näin. No, ehkä on aika päättää, kenen cocktail täällä on siiste. Tietysti olen varma, että se tulee olemaan minun. No, ensinnäkin kokeilen tätä sarvellista. Sen yläosa on todella hieno, mutta se ei riitä. Minun täytyy selvittää, miltä itse cocktail maistuu. Mahtavaa! Kokeillaan! Tiedätkö? Odotin enemmän. En oikein pidä manteleista. Seuraavaksi kokeilen tätä Elsalta saatua kylmää cocktailia. Päällinen ei pettänyt taaskaan. Ja itse cocktail on todella maukas. Se on todella virkistävä. Ainoa jäljellä oleva on maistaa suklaata. Annalta. Se näyttää lupaavalta. Toistaiseksi pidän kaikesta. Kokeilen sitä lisää. Vau! Se on uskomatonta. Luulen, että juon tämän cocktailin loppuun asti. En ole maistanut mitään näin herkullista pitkään aikaan.
Niin hyvä! Tiesin sen. Anna, onnittelut voitostasi. Se oli todella maukasta. Hurraa! Ei ihme, että yritin niin kovasti. Mitä? Hei kaverit! Voitin spagettia 3. kierroksella. Teettekö sen minulle? Ole kiltti. Tietenkin. Minä voin tehdä sen. Ensin sinun täytyy hankkiutua eroon ostetusta spagetista. Sinun täytyy tehdä itse ne herkullisimmat. Tätä varten sinun täytyy ensin vaivata taikinaa. Tämä laite ei pysty käsittelemään sitä. 1 kananmuna, vähän jauhoja. Resepti on helppo. Nyt vaivaamme taikinaan. Taikina on valmis. Nyt sinun täytyy kaulita se ja leikata viipaleiksi. No niin, kaulitse se. Ja nyt voimme leikata. Äskettäin tehty jäätelöveitsi auttaa sinua tässä. Se on niin kätevää. Valmista. Nyt minun täytyy laittaa se kattilaan. Jotta se kiehuisi. Nämä pinsetit auttavat minua ottamaan esiin spagetin, joka on jo kypsynyt, ja värjään spagettini siniseksi. Kaunis, eikö? Laitetaan se lautaselle. Niin kuin se olisi lumihiutale. Nyt laitetaan vähän juustoa. Tietysti Aiomme olen tehdä kaiken. lumihiutale tyyliin. Sitten leikkaan juustoa lumihiutaleen muotoon. Seuraavaksi ripottelen juuston palan nuudelieni päälle. Mielestäni siitä tuli kaunis. Joo, mutta luulen, että käytän klassisia kaupasta ostettuja spagetteja. Ne täytyy kääntää pois. Tärkeintä on pitää niitä pidempään, muuten ne ovat liian kovia. Seuraavaksi käytetään lihaa. Aion tehdä jauhelihaa, josta teen lihapullia. Täydellistä. Tässä on jauheliha! Olen varma, että lihapullani ovat erittäin herkullisia. Minusta tuntuu, että ne ovat melkein valmiita. Laitetaan ne laudalle ja nyppais mennä. Eli? Tuntuu, että he ovat melkein valmiita. Ai niin, he ovat todella hyviä. Ja kovia. Niinpä, mitä sinä teet? Karhu kuumalla paistinpannulla. Otan nää pinsetit. Joo, se oli parempi. Jos meillä oli. Valmis. Enää täytyy lisätä kaikkien suosikkiketsuppi. Ja tietysti se basilikan oksa. Tämä on paljon hienostuneempaa näin. Siitä tuli klassiset lihapullaspagetit. Herkullista! En halua kokata samaa kuin sinä. Valmistan makeaa spagettia Fubelle. Tätä varten viipaloin ohueksi sateenkaaren marmeladit. Hei Tasty. Aivan noin. Ne näyttävät nuudeleilta. Sitten koristelen annokseni lisäksi makeilla marmeladimarjoilla. Ja ketsupin sijaan kaadan siirappia koko jutun päälle. Mun mielestäni se näyttää epätodellisen siistiltä. Huivi, sun on päätettävä kuka voitti. No, ensin maistan spagettia Elsan lumihiutaleen muodossa. Täytyy myöntää, se näyttää hyvältä, mutta se ei maistu niin hyvältä. Kyllä. Seuraavaksi aion kokeilla spagettia Kristoffin lihapullilla. Juuri sitä halusin tehdä. Olen liian nälkäinen. Bravo! Tää on ylistyksen yläpuolella. Rakastan sitä. Pidän siitä todella. No, jäljellä on vain Annan jälkiruoka. Marmeladipasta. Se on myös erittäin maukasta. Ja idea on myös mielenkiintoinen. Mutta tänään Kristoff on silti voittamassa. Pidän todella hänen minttupalloistaan ketsupin kanssa.
Anna minulle lasit tänne! Mitä? Älä Ed, tekisitkö... Katsotaanpa. Joo. Minä aion. Olen valmis. Voi! Haluaisin tehdä tämän donitsin sinulle. Ensin kaadan taikinan tähän donitsikoneeseen. Okei, täytän kaikki kolot. Siinä se. Täydellistä. Nyt suljen sen ja odotan hetken. Ja minä teen täydelliset sateenkaaridonitsit, koska tavalliset donitsit ovat niin tylsiä. Minun donitsini ovat kaikkein ruusuisimmat, hauskimmat ja tietysti herkullisimmat. Voitan varmasti tämän haasteen. Ai. Mikä hyvä tyyppi oletkaan. Tuo on mahtavaa. Onnistut kyllä. Mutta entä sinä? Tietysti mustat donitsit ovat maukkaimpia, mutta jotain puuttuu. Tietenkin herkullinen kastike. Hent, auta minua tämän kanssa. Tule. Okei. Mikä painajainen? Pelkään sitä! Anna minulle kulho Okei. tänne. Nyt minulla on paikka, johon kaataa mansikkakastiketta. Ja nyt käytän tätä. Se on kätevämpi tapa koristella donitseja. Sitä tarvitsen. Meidän pitää piristää niitä. Mikä tämä on? Se on vain mansikkakastiketta. Se oli uskomatonta. Nyt aion koristella munkkini kastikkeella ja herkullisimmalla kuorutuksella. Koristelu on aivan loistava. Ne ovat kauniita ja herkullisia. Joitakin pelottavia. Ja kauniit donitsini ovat valmiit. Levittelen ne ja ripottelen päälle tomusokeria. Tämä on niin klassista. Erittäin maukas resepti. Kyllä, juuri tätä tarvitaan. Katso! Erittäin hyvä. Näyttää hyvältä. Ja katso munkkejani. Ne ovat kaikkein vaaleanpunaisimmat. Todella hienoja munkkeja. Pelkkä näky. Haluan ripotella niihin nonparelleja. Se ei aukea. Mikä jättimäinen kansi. Aukea. Voi ei. Okei, ripottelen ne näin. Joo, tää yhdistelmä on herkullisin. Okei, rakas. Syö se. Herkullista. Tää on erittäin mielenkiintoinen donitsi. Se on hassua. Kokeilen sitä. Se on aika maukasta. Niin kaunista. Pidän siitä. Mitä tarvitset? Entä nämä? Niin yksinkertaisia. Sitten kokeilen seuraavaa. Vau! Nämä ovat sateenkaaridonitseja. Tämä on niin hyvä. Kaikki donitsit ovat hyviä, kaveri. Mitkä valita? Tietysti nämä. Olen erittäin onnellinen. Kuinka avaat tämän? Haluan pastaa. Valmista se minulle. Se on kuin kiehuva vesi. Joten valmistan nopeasti herkullisinta pastaa. Se on melkein siinä. Mitä minulla on tässä? Luultavasti kuumaa. Käsi tänne. Nyt autat minua selvittämään. Onko vesi kiehunut? Kiitos! Näen, että se on keitetty. Vihje. Oletko palannut? En. Oli hyvin kuuma, joten vesi on valmista. Mitä aiot tehdä? Luulen, että teen pastan itse. Voi on ihan jauhoissa, mutta se on okei. Se on jopa vähän hauskaa. Parempi näin. Laitan jauhot laudalle. Ja nyt teen oikeaa käsin tehtyä pastaa. Muista lisätä munia, suolaa. Nyt aion vaivata tätä taikinaa. Se ei ole tietenkään helppoa, mutta siitä tulee erittäin maukasta. Minulla on mitä erikoisinta pastaa. Teen yksittäisiä paloja. Ja tietysti aion lisätä jotain ekstraa. Lisään maaleja. Siinä se. Minulla on pastaa kaikissa sateenkaaren väreissä. Kauneinta liilaa pastaa. Nyt muotoilen palan. Minulla on näitä useita. Ja nyt leikkaan ne pieniksi paloiksi. Ja tietenkin
Käytä rastinta. Tämä Ei antaa käyttänyt. heille paskaa. Menneisyys. Paska menee päähän. Oletpas taitava. Mikä fiksu tyttö? Joten pastani on melko valmis. Ja sinun on todennäköisesti lisättävä hieman ketsuppia. En näe mitään. Silmälasini. Onko se sitkin ketsuppia? Tai ei ketsuppia. Momo, anna minun auttaa sinua. Meidän täytyy ulos avata lisää. se. Pitele No niin. sitä. Voi ei! Luulen, että olen ihan ketsupissa. Joo, se on tehty. Varmaankin ketsuppia. Meidän täytyy olla varovaisempia. Älä naura. Tein pastani. Itse asiassa paljon parempi näin. Se on jo tehty. Kiitos. Nyt lautaselle. Jotain selvästi puuttuu. Minun mielestäni. Nyt me teemme tästä pastasta kauniimman. Mostekalan moste on mitä tarvitsen. Mostaa ei ole koskaan ennen kuultu. Aion tehdä pastastani mahtavan. Voi, mikä musta synkkä kaunis pasta. Juuri sitä hän tarvitsee. Ainoa mitä siitä puuttuu on punainen. Lisätään hiukan ketsuppia. Kaadan sitä päälle. Niin kaunis kaveri. Olen vielä parempi jään kanssa. Mikä se on? Hän on kuin aina! Sain sateenkaaripastaa. Tekis mieli syödä se. Kokeile sitä, Jill. Yhtä on kummallinen ruokalaji. Tarvitsis kokeilla, mutta rehellisesti sanottuna en halua. Ei näytä herkulliselta. Kostaaminen. Onks tää? Ja haluan tämän pastan. Se on herkullista. Haluaisin syödä tätä pastaa. Oi! Tätä tarvitsen! Niin kaunis! Rakastan sitä! Se on voittaja! Hurraa! Siinä se on! Olen voittanut teidät! Meidän täytyy valmistautua. Herkullista ja makeaa. Kädet, oletteko valmiina? Olen valmis. Melkein kaaduin. Mitä siellä on? Oh, ei sitä! Pitäisikö minun aloittaa? Okei. Otan siis erittäin kauniita, mutta happamia karkkeja. Ne auttavat minua toteuttamaan ideani. Joten aion. Laitan ne muotteihin. Siitä tulee monivärinen ihme. Otin ne, koska ne ovat niin kauniita. Voi, ne ovat loppuneet. No, okei. Keskiosa paikoilleen ja laitan ne uuniin. On tarpeen lämmittää niitä hieman. Siinä se. Ja nyt on aika jäähdyttää annokseni. Aion ottaa sen pois muotista. Mikä kaunis osanotto! Voi kyllä, kauniita tyttöjä, mutta melko happamia. Otan M&M's-karkit ja lajittelen ne tietysti värien mukaan. Se on näin vielä kauniimpaa. Kuinka herkullista se onkaan. Lisään juomaan M&M's-karkkeja ja tietysti täytän sen Spritella. Miten herkullinen cocktail. Se on vielä maukkaampaa kermalla. Se on tosi kiva. Koristeilla se tulee olemaan herkullinen ja kaunis. Ja kiinalaisia pillejä. Se on jotain uskomatonta. Valmistan lapsen lapselleni erittäin terveellisen sellerikoktailin. Otan koko sellerin. Mä luulen, että pystyn siihen. Kiitos. Voi että! Ihan ällöttävää. Ei varmaan pidä siitä. No niin. Terveellisin koktailini lapsen lapselleni on valmis. Kaunis ja niin paljon vitamiineja. Koristele se varsisellerin oksalla ja liidulla. Se on todella siistiä. Ei. Käsi, lasi. Otan kunnon lasin ja tietenkin levitän mansikkasiirappia. Mitä minun pitäisi kaataa tänne? Ehkä se on Sprite. Tietysti lisään väriaineen ja sekoitan kaiken riisillä. Kädet apua! Hei! Selvä. Voi!
Voi säikäytit minut taas! Kerran Pysy me kaukana otamme alasti! sen. Vihje. Jouduta. Superasioita. Vihje. Kerma on juuri sopivaa. Se on hyvin samanlainen kuin rannekoru. Parhaan vaikutuksen saamiseksi kaadan punaista siirappia ja laitan päälle silmän ja hämähäkin. Se on herkullista. Täydellistä. Jokaisella on erilaiset maut. Kokeile minun. Kuinka kaunista! Kokeilen tätä kokteilia. Oi, se on oikein hyvä. Ja herkullinen. Entä tämä? En edes maista tätä. Kokeilen tätä. Kuinka herkullista? Herkullista! Eläinlasia! Kiitos! Se on Mutta juoma on todella maukas. Se on voittaja. Otan toisen. Hurraa! Voitin taas. Olen niin iloinen. Mikä se on tällä kertaa? Nyt haluan salaatin. Tällaisen, jossa on krutonkeja. Kyllä, tietenkin. Ei ongelmaa. Cockship! Otan ristikkolehdet ja varmistan, että revin ne rikki. Selvä. Mitä tarjoat minulle? Kiitos. Mutta älä leikin noin enää. Tarvitsen näitä vihreitä lehtiä. Ne ovat niin terveellisiä ja herkullisia. Niistä tulee ihana salaatti. Ja tää on upeaa lihaa. Se täytyy myös leikata paloiksi juuri sopiviksi salaattiin. Nyt järjestän sen kauniisti. Teen Caesar-salaattia, joten tarvitsen tomaatteja. Ei ole vielä tarpeeksi suolakeksejä. Suolakeksejä tarvitaan tällaiseen ihanaan salaattiin. Vähän lisää juustoa täydelliseen makuun. Erittäin ihanaa. Olen nyt valmis. Entä sinä? Ja olen kaiken keskellä. Käytän sellaisia hauskoja muotteja. Leikkaan sormia kurkuista, retiseistä ja paprikasta. Joo, se on niin kaunista. Ja laitan ne tikkuun. Aion tehdä salaattikebabin. Hei hei. Juuri sopiva. Kuinka kaunista? Mieluummin en kysyisi sinulta. Kuinka hauskaa! Nyt teen kimpun. Siitä tuli upea herkullinen salaattikimppu. Ja se tuoksuu. Ei ole ollenkaan hauskaa. Voi, punainen paprika. Se on juuri sopiva. Leikkaan sinut nyt. Sinun täytyy poistaa siemenet ja laittaa salaattitilalle. Leikkaan kurkun viipaleiksi. Rakastan kaunista. Sitten teen todella kauniin hauskan ilmeen, joka puree. Ehkä kauniisti asetetut salaattihirviöt lautaselle. Minulla on kaikki valmiina. Hurraa! Niin paljon ruokaa! Ai, tikkuja. Mielenkiintoinen salaatti. Rehellisesti sanottuna, se ei ole kovin maukasta. Mitä muuta söisin? Millainen uloste tämä on? Mikä tuo musta juttu on, hä? Se on oliivi, maistuu pahalta. Kiitos. Minkälainen salaatti tämä on? Voi kyllä, koska tää on voittaja. Olen voittanut! Olen loistava kokki! Kuinka kauan voin pyöriä pysähtymättä? Hei, yhdistykää! Haluan herkullisimman kakun! Siistiä! Teen siitä siisteimmän! Hienoa! Ihan mitä vaan! Helppoa! Olen ammattilainen! Millainen kakku ilman herkullista kermaa? Asettele varovasti toinen kakku, toinen kerroksen kermaa ja vielä yksi kakku ja toinen. Katsotaanpa. Teen jotain mielenkiintoista. Upeaa! Sydänkakku rakkaalle Margotille. Koristelen sitä vähän. Otetaan KitKat ja hieman kermaa. Se onnistui hyvin. Täydellistä. Ja lisään päälle muutamia suklaakonvehteja. Margo pitää siitä. Ja nyt näytän, miltä kakun pitäisi näyttää. Leikkaa se puoliksi. Laita toinen puolisko toisen päälle. Leikkaa keskiosa irti. Ja sitten käännä siitä. se. Nyt aion käyttää värivoidetta. Se tekee kakusta vielä enemmän sateenkaaren näköisen.
Taas oitan kerman hieman ja teen seuraavaksi kauniita pörröisiä pilviä. Täydellistä. Lisään söpöt silmät ja suun. Tältä näyttää todellinen mestari. Se on kuin... Meillä ei ole mahdollisuutta. Ei ole tarpeen, että kakku on kaunis pääasia. On, että se on herkullinen täydellinen tuoksu. Ei edes näytä kakulta. En ole vielä valmis. Nyt kakkuni muuttuu myös kirkkaaksi. Välillinen suklaa. Lisätään sitten vähän kimalletta ja vielä lisää, koska tytöt rakastavat kimalletta, vau! Tuo on niin siistiä täydellistä. Kakkuni voittaa varmasti. Hyvä on. Vau, ei huono ajatus. Nähdään, kaveri. Kakku on silti parempi. Vau, mikä kaunis kirkas kakku. Ehkä aloitan siitä. Kuinka herkullista. Seuraavaksi kokeilen isoäidin kakkua. Lempimakeiseni ja suklaa. Täydellistä. Kyllä. Minkälainen outo kakku tämä on? Kokeillaanpa. Ei maistu hyvältä. Ei. Joten kaupan kakku Sanoinhan, voitti. että voittaisin ja he korjasivat lippiksesi. Katsotaan, kuka tekee parasta suklaata vaahtokarkkien kanssa. Täydellistä. Hyvä. Helppoa kuin heinänteko. Kyllä. Teen sen. No, miksi me istumme? Meidän täytyy alkaa kokata. Salaisuuteni herkulliselle kaakaolle on, että lisään siihen Margotin lempisuklaata. Sekoitan sen hyvin. Kyllä. Lisää vähän Hersheysia. Uskomaton. Sekoitetaan se taas ja kaadan sen mukiin, jonka Margot antoi minulle. Katso, mikä kaunotar omalla muotokuvallani. Jopas on. Muki, et ymmärrä. Nyt kokeilen, miten onnistuin. Herkullista. Okei, kuten haluat. Mitä ihmettä? Okei. Aitoa kuumaa suklaata tulisi juoda tällaisista laseista, ei mukeista. Kaadan nyt kuumaa suklaata. Okei, sinun täytyy vatkata kermaa ja tehdä kaunis pörröinen hattu ja koristella vaahtokarkeilla. Tältä kuuman suklaan pitäisi näyttää. Älä koske siihen käsilläsi. Mitä minun pitäisi tehdä? Tölkkikermaa. Syön sen. Kuinka herkullista. Meidän täytyy tehdä isompi hattu ja enemmän vaahtokarkkeja. Täydellistä. Ja myös lisää karkkia. Ehkä joitakin oreoita. Ja suklaakastiketta. Joitakin keksitikkuja. Kukaan ei ole varmasti tehnyt tätä. No, maistan ensin kaakaota tältä osallistujalta. Kuinka monta vaahtokarkkia? Se on niin hyvää. Sitä on mahdoton lopettaa. Oi! Annoin tämän mukin isoäidille. Vaikka hänen kaakaonsa on niin ja näin. Tarvitsen pillin tähän lasiin. Herkullista. Meidän täytyy miettiä vähän. Ja Andy voittaa. Hurraa! Olen todellinen mestari. Tällä kertaa haluan sipsejä. Kuinka laittaa ruokaa, mutta osaavat vain syödä niitä ilman ammattilaista aikana? Pidän sinua silmällä. Koiria, et voi. Mitä minun pitäisi Finni, katso. Ota perunat. Kuorimme ne näin. Sitten leikkaamme ne näin. Laita liesi päälle, kaada öljyä ja laita perunat sisään. No, siinä se oikeastaan on. Ymmärrän. No, odota peruna. Ha! Nyt lisätään enemmän öljyä. Ei ole aikaa odottaa. Laitan lieden heti maksimiin. Öljy on hyödyllinen suojaksi. Heitän perunoita. Pidä huolta. Oho! Se taisi olla huono idea. Ole varovainen, Andy. Voi! Luulen, että siitä tuli täydellinen. Voi hyvänen aika! Tavallisia sipsejä. Minun sipsini ovat todella erinomaiset. Otetaan tortillat. Leikataan ne huolellisesti. Nyt otan vähän öljyä. Et pysty toistamaan tätä, kunnes olet ammattilainen. Kuumenna öljyä ja paista viipaloidut tortillat, kunnes ne ovat kullanruskeita. Ja nyt, millaisia nachoja ilman juustoa?
Aion laittaa nachoja lautaselle ja sitten sulattaa juuston. Tämä näyttää jo niin hyvältä. Kaadetaan kastike nachojen päälle, koristele limensiivuilla ja siinä se. Tämä on erinomainen ruoka. En olisi niin iloinen ihan vielä, unohdin ne kokonaan. Ne pitäisi laittaa lautaselle. Toivottavasti Margot tykkää siitä. En usko niin. Mitä minun pitäisi tehdä? Lisätään juustojauhetta. Se korjaa kaiken. Kiva. Joo, ei näytä auttavan. Okei. Toivotaan, että Margo pitää siitä. Voi ei. Sipsini ovat valmiit. Vähän suolaa ja siitä tulee todella hyvää. Hienoa. No. Ja minkälaisia kekaleitä nämä ovat? Okei, yritän palan. Voi. Mikä kauhu. Tätä on mahdotonta syödä. Ja nämä näyttävät herkullisilta. Odota. Ovatko nämä varmasti sipsit? Otan puraisun. Ei, se on outoa, joten isoäidin sipsit voittavat. Sanoinhan. Sinä kuulit sen. Ai, ketsuppi tulee tarpeeseen. Haluan spagettia. Selvä. Ei ongelmaa. Totta kai, rakas. Jospa vain tietäisin, miten sitä valmistetaan. No, mitä teen sen kanssa? Okei, laitan ne kattilaan. Odota, miksi ne eivät mahdu. Miten niitä keitetään? No, menkää nyt sisään. Oi, odota. Hölmö spagetti! Nyt minä näytän! Oi! Tule, mene sisään. Mitä sinä teet? Ensin sinun täytyy laittaa liesi päälle ja sitten laittaa spagetti veteen. Hyvä on! Näytkö? On! Se on helppoa. Ne sulautuvat. Okei. Mikä on? Joo! Sinulla ei todellakaan ole mahdollisuuksia. Aito pasta valmistetaan eri tavalla. Otamme jauhot. Kyllä! Kaadamme ne kasaksi. Teemme keskelle kuopan. Sitten otamme munat. Murskaamme ne huolellisesti ja vaivaamme taikinan. Hiukan mustaa väriainetta. Ja saat jo epätavallista pastaa. Taikina pitää peittää vähäksi aikaa. Varaan sille aikaa. Katsotaanpa. Okei. Mitä? Tämä on sekasotku. Hei, voitte nyt ottaa taikinan pois täydellisesti. Nyt aiomme kaulia sen. Juuri näin. Ja nyt leikataan se. Siitä tulee kuin aitoa italialaista pastaa. Nyt keitämme sen. Aseta se varovasti lautaselle. Ehkä mustekala sopii täydellisesti tähän pastaan. Paistetaan se. Laita se pastan päälle. Ja valmista tuli. Mahtavaa! Mitä sinä teet? Miksi niin paljon ketsuppia? Ketsuppia ei voi koskaan olla liikaa. Odota, mikä tuo on. Andy, mitä sinä teet? Spagetti ei halua tulla ulos! Okei, ei se mitään. Ammu nyt. Se ei tunnu auttavan minua. Minun videot spagetti! Ei pitäisi näyttää tältä. Miksi on niin vaikea kokata? Odota. Entä jos korvaan ne valmiilla nuudeleilla? Voin varmasti hoitaa sen täällä. Kaikki. Okei. Kaadetaan se ulos. Peitä se. Ja odota vähän. Valmiit nuudelit. Voi mikä kauhu. Nämä nuudelit ovat valmiita. Siistiä. Mustekala? Ihanko totta? Se näyttää ällöttävältä. Kuinka sitä syödään? Se on kumimaista. En voi edes ottaa siitä haukkua. Inhottavaa. Spagetti ketsupin kanssa näyttää herkulliselta. Kokeillaan sitä. Se on niin hyvää. Meillä on nuudeleita laatikossa. Mielenkiintoista. Ei vaikuta pahalta, mutta todella tulista. Suuni palaa. Hauskaa. Näytän lohikäärmeeltä. Joten Andy voittaa. Pysähdy! Voitinko minä? No niin! Mitä aiomme kokata koiramme Barnin kanssa? No niin!
Mistä minun pitäisi aloittaa? Haluan kakun. Nestemäisellä täytteellä sisällä. Sain loistavan idean. Aloitetaan kakun tekeminen. Puristetaan kermaa kakulle. Levitetään lastalla. Vaikka kielellä olisi paljon kätevämpää. Nyt teemme pienen reijän keskelle. Voi. Tässä on joitakin karkkeja. Sulata niitä. Wow! Tämä on uskomatonta. Ja nyt kaadetaan se siihen reikään. Suljetaan se. Valmis! Jee! Olen mahtava. Haha! Nyt tarvitsemme vähän strösseleitä. Katso! Se on ihan kuin tassuni ja tassut päälle. Roar! No, tämä on aika outoa. Mutta nyt on aika leipoa upea kakku. No niin, tehdään reikä keskelle. Täydellistä. Nyt tarvitsemme suklaatahnaa. Sen väri muistuttaa minua vedestä. Joitakin hedelmäkarkkeja. Ne ovat pieniä hait. Ihan kuin ne uisivat siellä. Se on herkullista. Jatketaan. Täällä on lisää karkkia. Laitetaan M ja M-karkkeja kakun ympärille. Mestarityö. Hei Barney, haluatko leikkiä? No niin, ota kiinni pallo. Mikä tää on? Kuka heitti pallon laatikkooni? Voi! Voi Barney, lopeta! Voi! Mutta kun tämä kakku on pilalla... Sain pallon. Olen hyvä poika. Sinä olet takaisin. Voi! Minulle jäi vain hubba bubba purukumi. Kiitos katsomisesta. Ehkä voisin tehdä siitä jotain. Kokeillaan kietoa purukumi koko kakun ympärille. Yritämme piilottaa koko tuhon. No, nyt se on paljon parempi. Nyt kaada nestemäinen hobba bubba hiomakoneeseen. Ei ollut helppoa, mutta siitä tuli kaunis. Hurraa! Nyt en malta odottaa näiden kakkujen maistamista, aloittaen pinkistä viivasta. Haukkauksen jälkeen, vau! Ihan kuin piirustuksessani. Ja katsokaa noita kuplia. Siirrytään siniseen kakkuun. Vau! Niin paljon suklaapohjaa. Ja katso noita haita. Vau! Pidän siitä todella. Ja nyt kokeillaan Barneyn kakkua. Hän teki hyvää työtä ja sisällä on jotain herkullista. Se on voittaja. Vau, vau, minun kakkuni on voittanut. Olen paras kokki. Mitä haluan nyt? Haluan popcornia. Ai, tuo on hyvä idea. Oi, mahtavaa. Aion tehdä parasta popcornia Danille. Kaadan maissin jyvät. Kynään. Vau! Meidän täytyy lisätä jotain herkullista. Heippa! Minun lempikoiran ruokani. Hau hau. Se on niin hyvää. Olen kateellinen Danille. Barney! Voi! Nyt kaadetaan popcorn kulhoon. Vaihdetaan tarra Danin nimeen. Ai, kuinka suloinen. Olet Ole ihastut... hyvä, Barney. Alan tehdä popcornia myös isälle. Minulla on loistava idea. Aion käyttää vaahtokarkkeja. Siitä tulee herkullista. Odotan vaahtokarkkien sulamista ja maissinjyvien poksahtamista. Hei, hei, hei. Oh,
Se näyttää uskomattomalta. Voin tehdä mitä tahansa. Teen värikkäitä palloja, kaadan mansikkasiirappia kaikkialle ja ripottelen värikkäitä nonparelleja. Ja annokseni on valmis. Wendy? He tekivät tosi hyvää työtä. No, Artien on niin ja näin. Tiedän, miten parannan tavallista popcornaani. Laitan enemmän maissinjyviä popcorn-koneeseen. Ja tässä on dynamiitti, jotta se toimii nopeammin. Oi. Muutos. Wendy, katso ylös. Jotain on... Jotain lentää kohti sinua. Voi hitto! Lemmy, Wendy, herätkää. Oho. No, popcornini on valmis. Hämärä! Vau! Nosta! Pitäisikö minun lajitella? Niin hauskaa. Se on popcornia. Se on ihan siinä. sulanutta, mutta maku on aika tavallinen. Mikä tuo on? Näyttää oudolta. Maistuu ihan koiran ruualta. No niin, nyt on kokin popcornin vuoro. En ole koskaan nähnyt mitään tällaista. On hauskaa venyttää. Joo, se on ehdottomasti oikea tapa. Olen voittanut. Tämä voitto oli liian helppo. Mitä haluan syödä nyt? Wow, kokkaa minulle burgeri, kiitos. Mitä? Burgeri? Ajatus on mahtava. Aloitetaan tekemällä jauhelihaa. Tämä on pihvejä varten, käytän pieniä munia. Siinä se. Paistetaan se pannulla ja lisätään juustoa. Salainen ainesosani. Koiran ruokaa. Tämä on niin hyvää. Thank you. Tässä on hampurilaiseni. Mitä? Onko sinun isompi kuin minun? En voi kohdata sitä. Keksin jotain nyt. Tarvitsen hieman suklaajäätelöä. Laitamme sen tehosekoittimeen. Luulen, että se riistää. Kaadetaan vähän maitoa sisään. Vähän suklaakastiketta päälle. Herkullista. Kiitos katsomisesta. Nyt vain jäljellä on sekoittaa kaikki. Asetimme hampurilaisen lasin päälle, jossa on suklaapirtelö ja laitamme pillin siihen. Mitä mieltä olet? Voi chef, tämä on loistavaa. No, minunkin ideani on mahtava. Teen makean burgerin donitsista. En saa avattua noita ananaksia. En ole. Barney voi auttaa minua. Hänen kyntensä ovat erittäin terävät. Hienoa. Käytetään ananasrengasta, muutama pieni kerro, mansikkasiirappia päälle ja toinen pala limeä. Oi, olen valmis. Kiitos katsomisesta. Teit loistavaa työtä ja kokkasit upeita hampurilaisia. Aloitan kaikista suurimmasta. Koiran ruokaa taas. Olen ihminen. Hei. Mikä tuo on? Tässä on pirtelö ja hampurilainen päällä. Drinkki on herkullinen. 8. Ja se on lintu. On aika kokeilla epätavallisinta munkilintua. Se on makea hampurilainen. Se on todella herkullinen. Annan tälle hampurilaiselle ehdottomasti voiton. Voitot. Olen pahoillani.